Me ollaan tunnettu lastenkodista asti. No mutta Lumi, kaikkihan me ollaan ystäviä ja iloisia siitä, että sä oot selvinnyt hengissä. Kato nyt, Igorkin hymyilee. Sulla sitkeä sydän, usko huomiseen. Sua kädestä pidän, kun sun vierelläs meen. Luja tahto ja avoin. Sone, hei, mä maksan ne sun kaikki velat, hei, ihan oikeesti. Niin, kyllä mä ymmärrän sun tilanteen. On tässä kassavirtaongelmia vähän muillakin, mutta ei tää voi jatkua näin. Mä ehdottaisin sulla pientä järjestelyä tai duunia. Millaista järjestelyä? Mä tuun siihen ihan justiinsa. Mietipäs, jos rikolliset ei maksas velkoja, mitä siitä tulisi? Tai ihmiset ei maksaisi pankeille lainoja. Kaikki romahtaisi. Ja sitten ei olisi kellään kivaa. Mullakin oli nuorena säästöpossu, mutta se karkas veli Pontevan kanssa ja... Satu! Kiitos, rakas. Noniin. Onko sulla mitään keinoa, millä sä pystyt hoitamaan näitä velkoja? No ajattelin, että mä olisin pankki. Niin mun pitäisi viedä sun kaikki omaisuus. Ja onko sulla omaisuutta? Niin mä vähän arvelinkin. Eli toisin sanoen, sun ainoa omaisuutesi oot sä itse. Rakas? No niin. Hoidellaan sitten näitä bisneksiä sitten ihan kahden. Kun mun ikäni mä olin pelännyt äijää. Kun mä olin pentu, niin kaikki mitä mä tein oli aina väärin. Mä en osannut mitään, mä olin tyhmä ja kömpelö. Miksi ei tullut parempaa, se kysy, kun mä vein sille koulutodistuksen, josta mä olin itse ylpeä. Luunappia ja tukkapöllöä kyllä tuli. Jos vähänkin jotain mokas. Kato nyt, mitä sä oot taas tehnyt. Se huusi. Kyllä mä en tiedä, kumpi puhuu, isä vai Jussi. Eikä se oo ees kuollu. Tossa se seisoo mun olkapäällä. Terve äijä, mitä kuuluu? Mitä sä siinä teet? Sä oot sairaalan pakastimessa. Et sä voi olla siinä. Me takaisin sinne ruumisuoneelle. Hei, turpa kiinni. Turpa kiinni! No moi. Vähän selvittelin asioita, niin kävi ilmi, että posti on töpännyt. Ne ei ole lähettänyt sulle mitään TE-toimiston kirjeitä viimeiseen 6 kuukauteen. Joo, mutta ei hätää, mä soitin yhden puhelun, selitin meidän tilanteen ja kerroin, että lapsikin on tulossa, niin nehän lupasi heti, että asia korjataan välittömästi ja työttömyystuen ja maksu jatkuu normaalisti. Voi Aimo kulta, että sä pärjäis mitenkään ilman mua. No niin, täytyy mennä. Moi. Kuulin muuten aiemmin tuossa käytävällä, että keskustakospoliisin tutkijat oli käynyt läpi SJS-puolueen jäsenrekisteriä. Niin näkyy olevan painajatkin aktiivisina siinä porukassa. Siis, mitä sä meinaat? Että siellä on rekisteri täynnä kuolleita sieluja. Vähän niin kuin siinä Nikolai Gogolin kirjassa, jonka Aimo joskus luetutti mulle. No, olipa varsinainen yllätys. Tästä nousee kyllä pirummoinen halo. Älä.
voi tulla puoluetoimistossa lievästi sanoen kuumat paikat kriisiviestinnän kanssa. Siis missä puoluetoimistossa? Mun käsittääkseni se koko homma pyörii sen Jussin kotoa käsi. Siis sen saman kahjon, joka teki sen perättömän ilmiannon. No on se hyvä, että on ammattilaiset asialla. No, mutta niin kauan kuin toi ammarijuttu on tapetilla, niin Jussin porukahan haalii uusia jäseniä. No, sisäministerikin otti jo kantaa. No, joo, joo. Mutta koittakaa nyt ymmärtää, etten mä voi miksikään ammariksi muuttua. Meillä on täällä resurssipula. Ei meillä riitä aika ja henkilökunta yhden tyypin jahtaamiseen. No sille mä en taas voi yhtään mitään. Kiitti. Samat sanat sulle. Sai taas kuulla kunniasta. No niin sain. Ei ne pölkkypäät tajua, että meillä on täällä parempaakin tekemistä kuin jahdata yhtä tyyppiä, joka ei ole edes tehnyt mitään rikollista. Ainakaan mun tietääkseni. Muutako nyt? Sattu eksyä väärään maahan. No jaa. Välillä sitä kuulen miettiä, että onko sitä itsekään oikeassa maassa ollenkaan. Ihan hulluksi mennyt tää touhu. Kaikki vaan huutaa kurkut suorana ja kyttää toisiaan. Kukaan ei edes yritä ajatella asioita toisten kannalta. Oh, onhan se vähän niinkin. Onko tässä lähiaikoina tulossa jotakin erityisiä työtehtäviä hoidettavaksi? Muutakin kuin ton yhden tyypin jahtaaminen. No nyt kuuleko jo satoit kysymään, niin tossa on teille tehtävälista. SJS-puolueen kokous on tulossa ja siihen vastamielen osoitus. Elikkä sitä tarvitsisi mennä valvomaan ja kun niitä hulinoita pelätään. Että olkaahan varovaisia. En mä kyllä usko, että ne siellä mitään muuta ehtii, kun aukoo päätään toisilleen. Asia on sitten harvinaisen selvä. Ai niin, Mari. Mites se pieni voipulla siellä teidän uunissa paistuu? No jos nyt noin haluat asian ilmaista, niin ihan hyvin. Niin sitä mä vaan ajattelin, että joko teillä on kummit lapselle mietittynä ja sen semmoista. No, Aimon veli varmaan suostuu, mutta Riitta, sähän voisit ryhtyä kummiksi. Ai mä vai? Älä nyt likkaa hullujas puhu. Eikö ihan tosissaan? Kun Aimon puolen porukat on kaikki vähän sellaisia haaveilijoita ja mun suku on yksitotisia puurtajia. Mutta sä olisit just hyvä roolimalli lapselle. Jämäkkä, mutta silti rento. Tää tuli kyllä nyt ihan puun takaa, mutta mä lupaan ottaa tän vakavaan harkintaan. Lähtekääs nyt sinne baanalle niitä roistoja jahtaamaan, ettei tarvitse toista kertaa käskeä. Tchok, tchok! Vai että kummi! Kaikkea sitä. Voi kuti kuti sitä pikkusta. Hälytys lasten huoneessa. Täällä puhuu poliisi, avatkaa ovi. Kädet ylös ja nallipyssyt maahan. Lain nimessä kerätkää liikot laatikkoon. Iltapesun aika. Mikä ettei? Joo, sisään vaan. Istukaa vaan, olkaa hyvä. Hei, Päivi. Riku. Moi, Päivi. Hei. Niin yleensä uusien kirjoittajien kanssa me viestitään sähköpostitse, mutta sun tapauksessa me haluttiin tavata teidät näin kasvotusten. No, tässä mä istun enkä muuta voi. Okei. Riku taitaa vähän jännittää. Muakin jännittää, mutta Riku on nyt varmaan enemmän. No ihan suotta! Riku, mä en ole pitkään aikaa lukenut mitään niin valmista ja kypsää tekstiä kuin mitä sä kirjoitat. Ja etenkin sellaista, missä on niin kirkas ja suora näkemys yhteiskunnasta ja ihmisistä. Ja mulle tuli täytenä yllätyksenä, että sä olet vielä noin nuori.
Mulle on sanottu, että se on onneksi vaiva, joka sitten iän myötä lähtee pois. Mut joo, tosi kiva, että sä tykkäsit. Erityisesti me pidettiin siitä, miten lämpimästi sä kuvaat tästä yhteiskunnasta pudonneita. Siis kodittomia, syrjäytyneitä, alkoholisteja. Meidän hyväosasten on välillä tosi vaikea ymmärtää ja ajatella tuollaista elämän tota puolta. Ja sun kuvittelukyky tai eläytymiskyky tuollaisen laitapuolen kulkijan tilanteeseen on täysin ällistyttävä. Niin, Rikuhan on tehnyt töitä syrjäytyneiden parissa. Niin kuin kuntouttavaa työtoimintaa. Ei kun siis sosiaalityötä. Ja jalkautunut kaduilta. No mutta toihan on tosi ihanaa. Musta tuntuu, että meidän yhteistyöstä tulee todella hedelmällistä. Mutta jos nyt sopii, niin me voitais vilkaista näitä sopimuspapereita. Katsotaan vaan. Mitäs mietit? Elämää. Tai... On se kyllä ihan helvetin outoa, että niinku, yhtenä hetkenä sä oot niinku katuajassa ja sitten toisena hetkenä sä oot kirjailija. Niin. Kaikki voi muuttua paremmaksi. Ehkä. Kuitenkin niin paljon iskuja elämältä, niin ei tohonkaan oikein halua uskoa. Että elää vaan päivä kerrallaan ja katsoo, mitä elämä antaa ja sitten ottaa sen mukaan. Ihan niin kuin joku eläin. Se on aika rankkaa. Ei eläimelle. No mites ihmiset sitten? Uskaltaako kukaan enää unelmoida mistään, kun kaikkialla vaan toitotetaan täystuhoa ja katastrofeja ja välillä tuntuu, että kaikki toivo olisi kadonnut maailmasta. Niin. Ehkä ihminen ei pysty elämään ilman toivoa. Ei kai. Mitä sä toivot? En mä mitään. Kun on kustannussopimus kuitenkin taskussa ja kaunis tyttö kainalassa, niin mitä muuta siinä nyt oikein toivoiskaan? Ja tärkeysjärjestyksessäkin vielä. No joo. Yhtä asiaa mä välillä pelkään. Et kelpaanko mä oikeesti sulle tällainen alkoholisti? Mitä jos mä retkahdan taas? Se on sitten vaan sen ajan murhe. Ja mä kuulun, että mä oon se fatalisti. Kuule, jos sä retkahdat, niin mä kiskon sut ylös vaikka hornan tuutista. Musta tuntuu, että kukaan ei ole ollut näin lähellä mua. Ehkä koskaan. Niinkö? Musta tuntuu, kun mä olisin tuntenut sut aina ja sä olisit osa mua. Sä saat mut tuntemaan itteni paremmaksi ja ehjäksi. Mä tiiän. Thank you.
Lumi, mä tässä Mari. Sun ei tarvi selittää mulle mitään. Me tiedetään kaikki. Me pidätettiin Kosonen ja Satu. Sä oot nyt turvassa. Kai siellä sentään tuodetta kohvia saa. Kyllä siellä sellaistakin löytyy. Mä en sen mitään kylmää juo. Joo, mä pistän heti porisen kulan perillä itelleni. No niin. Mitä? Igor otti itse yhteyttä poliisiin. Kosonen oli pimittänyt sen palkkoja jo pitkään. Mä en tiedä mitä. Älä sano sit mitään.